Joulupukin lahjat vakuuttaa LähiTapiola. Vuosi vuoden jälkeen pukilla on matka sama. Käy kulku korvatunturilta, aina aattoiltaa kohti. Matkaan mahtuu mutkaa, suksimista, sattumusta. Aina pieni pelonpilke, ennättääkö punanuttu aatoksi lahjainjakoon. Mihinkäs se joulupukki nyt on mahtanut tulla? Täytyypä oikein tarkastaa kartasta, että missä sitä ollaan. Mitä ei löydy kuule ollenkaan tämmöstä. Mikähän tämä on? Come on, se on Y-joki. Joo, kiitti vaan paljon. Joo. No ei ikävä kyllä hirveästi enää näytä Y-joelta. Enemmänkin J-joki. Sen verran pikkunen. Sanotaan, että siinä rupeaa olemaan jo vesiraja aika alhaalla. Näin voisi ajatella, mutta nyt on semmonen juttu, että joulupukki siirtyykin seuraavaksi vesireiteille. Sitä kautta pääsee paljon paremmin. Heippa! Jaha. Hyvänen aika. Siinähän olisi hyvä paikka kuule lähteä liikkeelle. Minä luulen, että vesireitit kutsuu, eli ei muuta kuin säkki alle ja jokeen, eli siitä tulee joulupukin Säkkijärven polkka. Sinne vaan kuule. Toppista ja vesille on Venhosen mieli. Näistä mennään paljon mukavammin täällä. Uppi on vähän niinku tämä Pertti Karppinen. Siellä vaan mennään kuule. Pitkin, oho, iso kivi nyt täytyy jarruttaa. Pitkin I-jokea Kalle Päätalon hengessä. Jaha, mitä tähystämään. Hetkinen, mitäs kiiltävää tuolla rannalla näkyy? Äkkiä vilppu päälle. Ja ei muuta kuin noin, kohti rantaa mennään ja noin. Uppista törkää. No niin, mitäs täällä nyt oikein? Hyvänen aika. Täällä onkin tämmönen VHS-nauha näköjään. Mihinköhän tämä johtaa? Tämä on sellainen VHS-nauha, jota käytettiin silloin lapset, kun maailma oli vielä mustavalkoinen. Värithän keksittiin vasta myöhemmin. Joo. Niin tiedättekin. Juu, lähdetään seuraamaan, että mihinkäs tämä mahtaa tämä nauha viedä. Tuonne. No niin. Ja tällaisia näköjään täällä menee samaan. Oho, sit alkoi uutiset. Ja STT:n uutisia. Joulupukki on hävinnyt jonnekin Iijoen varteen. Ei ole nähty pitkään aikaan. Oho, mikä nyt alkaa täällä? Pam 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 sinullekin. Maistuis varmaan sinullekin. Oh, mitäs täällä nyt alkoi? Pikkunen kakkonen. Pikkusen kakkosen posti. Postin lokero 265 67 8. Oho, nyt iski päälle. Kaunit ja rohkeat. Ritke, sinä olet minun ainoa sukulaiseni. En ole. Meitä on paljon tuolla muitakin vielä. Meillä on tulossa pusikosta lisää siskoja, vaikka kuinka paljon. Mitäs täällä nyt on? Televisio, lasimaitoa sekä... Mitkäs nämä on? Katsotaanpas. Nämä ovat ihan selvästi piilolinssit. Ja piilolinssit on aina hyvä. Ai niin! Tämä oli varmaan vihje. Minähän muistan oikein hyvin, kun me herrasmiehen kanssa nimeltä Pekka Palmu, silmäoptikko,
hänen kanssa juteltiin piparinleivona lomassa ja hän teki minulle tämmöiset lasit sitten teki ja ne tehtiin ihan joulupukin silmien muotilla. Minäpä näytän, miten se tapahtuu. Missäs ne on? Hetkinen, missäs se on tämä kauli? Tuossa, kun ei näe mitään täällä. Se on aina semmoinen sama juttu, kun tuo näkö tahtoo mennä. Mutta toisaalta se on ihan hyvä, koska tällä hetkellä minun vieressäni ja vieraanani on täällä Silmäoptikko Oy:n toimitusjohtaja Pekka Tarkkanäkö Palmu. Tervetuloa. Kiitoksia paljon. Joo, ja tosiaan tässä Pekka lupasi tulla tekemään minun kanssa vähän piparkakkua tänne ja hän sanoi, että hän mielellään haluaa leipoa oikein hienon piparin, mutta niin kuin aina, me suojataan totta kai ensin tämä myssy. Tämä myös lämmittää hiuksia, myös korvia. Joo. Ja sitten ei muuta kuin tästä minä laitan vähän jauhoa ja voit ruveta pikkuhiljaa noin kaulihtemaan ja katsottaa minkälainen. No mieluummin olisi sillä, että jos sinä, koska minä en näe mitään oikein enää nykyään, niin ei oikein pysty tekemään näitä. Ootko huomannut, Pekka, katoppa? Niin, kun ei sulla linssejäkään siellä. Ei ole linssiä ollenkaan. Et ei ole mikään ihme. Mites, Pekka, minä en voinut olla kiinnittämättä huomiota. Sinulla on sangen tyylikkäät lasit. Mistäs nämä on peräisin? Että onko nämä jostain ulkomailta tuotu vai onko nämä oikein? Kotimaista koivua. Kotimaista koivua? Niin. Hyvä, ja kerropas vähän tarkemmin näistä. No, Tampereella on sellainen yritys kuin Kraakra, mikä tekee puukehyksiä ja, ja nyt he teki sitten minulle tämmöisen koivukehyksen, missä on niin kuin tuohta päällä, että on niin kuin kaikki näkevät, että on kotimaista koivua. Justiinsa, että tuohta päällä ja tuohta taskussa. Toivottavasti. Tuohan on oikein hyvä, eli tämmöisiäkin saa sieltä tehdä liikkeessä sitten niin kuin tulevaisuudessa vai saako jo nyt? Saa jo nyt ja nythän meillä on myöskin Raumasta, kun puhutaan, niin meillä on myöskin Rauman pitsikehys, missä on raumalaista pitsiä puukehyksessä. Oho. Et sellaista ei saa muualta kuin meiltä Suomesta. Justiisa. Ja itsenäisyyspäivänä. Niin, ja kuvittelepas tämmöinen juttu, kuule. Sinä olet tuolla mettässä hortoilemassa tai autiolla saarella, sinulla on nämä lasit päässä, kuule siellä, ja pari tulitikkoa ja kaksi isoa koivuhalkoa, etkä millään saa tai tulta sinne, niin näitähän voi käyttää myös sytykkeenä, koska ne on niinku tätä tuohta. Se pitää paikkansa. Heti on, kun on kuiva palmun runko mukana, niin sekin auttaa. Nimenomaan kuiva palmun runko. Tosiaan. Niin. Kuiva palmun runko. Eikö sinulla käynytkin messuilla sillä tavalla, että kun ennen kukaan ollut oikein niin kuin kiinnostunut, niin sitten kun lykkäsi koivua päällä, niin palmukin sai katseita. Kyllä. Se on sitä kotimaisuutta, eikö ole? Kyllä, se on sitä. Joo, ja täytyy muistaa aina vaalia kotimaisuutta ja käykää katsomassa Pekan luona, että mitä muita ihmeellisyyksiä siellä mahtaa oikein olla. Entäs, Pekka, tämmöinen raumalaisuus? Miten sinä näet tämän siellä teidän puolelta tämmöisen asian? No se pitäisi olla kaikille raumalaisille tärkeä asia, koska kyllä meille raumalaisille on tärkeää, että Rauma kehittyy. Mm-hmm. Ja Rauma kun ei kehity millään muulla kuin se, että me arvostetaan sitä ja tehdään töitä sen eteen. Ja sitten, nyt sitten kun tulee tämä joulu ja kun sinä et kuitenkaan kerki kaikkia tavaroita tekemään ja vanhemmat sitten ostavat niitä, niin parhaiten se auttaa Raumaa, kun käytetään raumalaisia yrityksiä. Niin. Niin, ettei niin kuin hirveästi esimerkiksi rupea tilaamaan postimyynneistä ja muuta, niin se ei varmaan kovin paljon sitten tuottaa. Se ei oikein auta Raumaa, eikä se Rauma ei siinä kehity. Niin. Ja se yhdistyminen pitäisi niin kuin tavallaan jokaisen meistä ymmärtää. Toki myöskin sitten raumalaisten yritysten pitää käyttää raumalaisten yritysten palveluja ja sitä kautta me saadaan sitten Rauma voimaan entistä paremmin. No niin, no tuohan on kuule niin järkeenkäyvä, että ei mitään järkeä. Jopa sinä ymmärsit. Ymmärsin. Kerrankin tuli mieleen, että Pekka ei viilaa linssiin. Eikä se ole ikinä kyllä sitä tehnyt. Saapa nähdä, mikä tosta tulee oikein. No sä häirit, että mä saan keskittyä tähän asiaan. Justiin, sä näyttää mutta aika paljon koffin pullolta. Tämä on nyt jotenkin vähän niin kuin, aloitetaan tuosta kohtaa uudelleen. Ehkä kannattaa tosiaan aloittaa monestakin kohtaa uudelleen. Oho, se rupeaa. Tosiaan, niin mites? Jauhot. Oho, joko teillä on tuo joulukauppa sitten jo kovassa rytinässä tällä hetkellä? No meillä on sikäli semmoinen kauppa, että meillä joulua kohden hiljenee. Jaha. Elikkä silmälasit ja nämä huoltopalvelut ei ole oikeastaan sen kuin joulun
artikkeli. Sitten taas kun ihmiset saa vaikka kirjoja joululahjaksi, niin joulun jälkeen sitten huomataan, että hetki, niin olisi kiva nähdäkin, kun kirjan on saanut. Niin joulun jälkeen meillä alkaa sitten taas vähän kiireempi aika. Just, no niinhän se tieteen niin on. No mitä sä paljon sinä luulet, että tämä auttaa, jos ei ole yhtään asiaa, niin tuohon lukemiseen? Se ei auta yhtään, mutta siitä saa aika hyvän piparimuotin. No. Eikö tästä nyt saa sitten hyvin niin kuin linssin aikaiseksi, kun se pistää tuohon? Kato! Pekkasen tekas kuule! Eli toisin sanoen kohta joulupukilla on tässä niin kuin linssit eli okuslärit ihan valmiina. Hyvä. Kiitoksia teille niin paljon, että tuntuu. Hyvä Pekka. Pekka aina jaksaa yllättää kyllä, että hieno kehi. Kato näkee, että on muuten. Sulla on työkalut täällä. Juu, minä otan täältä jo valmiiksi tämän. Noin. Tuo näyttää oikein hyvältä. Ja vielä kun se irtoaa. Pitääkö niitä hioa yhtään? Ei tässä vaiheessa. Tämä on tuonne yksi teholinssi, niin tämä menee just ihan kätevästi. Just se on. Ja tehottomalle ihmiselle menee, niin ei ole niin tarkkaa sitten vai? Ai noin. Että. Tämä on kyllä erikoisin, mitä minä olen nähnyt, täytyy sanoa. Vieläkö sinne tulee jotain? No, pitäisi nyt linssi nyt keskenäänkin pysyä. Joo, keskenään pitää pysyä. Niin kuin tehdään nyt tässä symbioosissa. Mikä tämä on tämä? Sen nimi on, sitä sanotaan semmoinen nokkatuki. Niin. Meillä päin. Kiitoksia. Ja nyt laitan tämä uuniin vähäksi aikaa ja katsottaa, että miten tälle laseille käy. Noin, ja me Pekan kanssa palataan asiaa ihan kohta, että ihan pikkusen odotellaan. Niin, ja sitten kun meillä piparit laittiin uuniin, tai tämä pipari laittiin uuniin, niin meillä on kyllä niin hauskaa. Meillä on niin hauskaa, tässä esimerkiksi yksi ote siitä. No niin. Sitten ruvetaan Pekan kanssa katsomaan, että mitä ne joulupukin linssit voivat täällä uunissa. Oho, katoppa. Mitä sanot noin niin kuin näön ammattilaisena? Selvästi näyttää, että on tumuva linssi, mistä toinen on tumunut enemmän. Just, eli nämä on niin sanotut semmoiset lasit, semmoiset, mitkä tummuvat auringon mukaan. Eli tuossa aurinko on ollut pikkusen enemmän. Oho. Älä nyt, hyvä ihminen, hajota. Hyvä ihminenkään. Poppaa. No sitä niin. Nyt näihin voisi tietenkin tehdä se koristukset, mikä voisi olla. Mitä siellä laseissa on vielä ne? Mielisin pistää tuosta pupillit sinne, mutta en ihan viitti pistää punaista. Punaisia vai? Niin. No kyllä ne välillä tuommoiset on. No se on taas toinen asia, mutta Pekalla. Eikö tämmöinen ruskea silmää, niin olisi niinku kauniimpi. Pistänkö tuohon pikkusen tätä sinistä? Näitähän paljon miehet käyttää, eikö käytäkin? Sitäkin. Joo. Tuolla lailla minä aukasin tuohon, niin pysyy paremmin tämä paikallaan. Oi, kun hyvän näköinen tulee tästä tuohon noin. Ja nyt siellä voi laittaa nuo, kato nuo päälle nuo. Mun mielestä sit siihen kuuluisi pistää vähän vaaleanpunasta. Niin. No kyllä, se on totta kuule. Vaaleanpunainen on kans aika hieno kuule siinä. Noin, mitäs Pekan ja yrittäjä Pekan jouluun kuuluu? Noin niin kuin henkilökohtaisella tasolla, että onko siellä kinkkua, kalkkunaa vai rauhoittumista vai mennäänkö moottorikelkalla pitkin meren jäätä? Henkilökohtaisesti en ymmärrä sitä moottorikelkkaa lainkaan. Että jos niin kuin mennään Lappiinkin hakemaan rauhallisuutta, niin mitä varten siellä moottorikelkka mukana on? Just. Mutta kyllä se on sitten muutama päivä, kun saa olla läheisten kanssa ja sitten nähdä sitten lastenlapsia ja niiden iloa, niin se on iso asia. Nähdä. Mm, se on varmaan hyvin tärkeää, että pitää niin kuin nähdä, eikö niin? Kyllä. Kaikesta siitä toiminnasta, mitä sinäkin teet, niin 90% tulee siitä, että sinä olet nähnyt jotakin. Niin, siinä kuulitte. Kannattaa pikkusen nyt katella, kun muutenkin tämä näköpuoli kuntoon, niin saattaa paremmin nähdä sitten läheisiä siellä jouluaikana. Minä tässä katselen niitä, mä näyttää kuule oikein hyvältä tämä pipari. Minä toivotan oikein hyvää itsenäisyyspäivää, joulun odotusta. Ja kaikille katsojille rauhallista joulun aikaa. Ja minä näin, että sinulla on tuolla joku joulupukille tuolla jalan vieressä. Mahtaa olla. Oletko sinä ollut kiltti? Joo, ihan varmasti olen. No millä, kuka sen todistaa? Muori 0407672352. Aha, taitaa mennä jollekin muorille. Minulle. Minä olisin itse vaan sanonut sieltä, että on se ollut. Hyvää itsenäisyyspäivää.
Kiitoksia Pekka Palmu oikein paljon. Ja ei muuta kuin jäädä odottelemaan kuulee joulupukkia ja yritetään olla mahdottoman kilttejä. Ei se me ei sitä yritetä. Me ollaan kilttejä. Me ollaan kilttejä. Niin. Hyvää jouluodotusta ja muistakaa nähdä hyvin. Joo, mutta maitoa minä otan. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Mitä? Mitä minä kuulen? Hyvänen aika. Ihme. Pörinää rupes kuulumaan. Eikä minulla ole edes laktoosi intoleranssiakaan. Ettei se ainakaan pitäisi olla ilmastovaivoja. Ei, kyllä se jatkuu. Sehän kuuluu tuolta jostain. Oho. Mikä ihan kaikki ne sieltä tulee oikein kuule. Hyvänen aika. Tämähän on. No heippati rallaa, mennään katsomaan. Terve joulupukki. Terve. Mikä sinun nimi on? No minä olen kuule Väinö Werneri Viimeinen. Väinö Werneri Viimeinen. Tarvitkohan pukki kyytiä? Kyllä. Kato, kun pitäisi päästä menemään eteenpäin taas tuonne jonnekin Oulun suuntaan ja sinne päin, niin pääskö millään kyytiin? No ilman muuta. Hyppäis vaan takatarakalla, niin lähdetään menemään. Selvä. Pieni hetki, minä laitan jalat vielä tänne ja ei muuta kuin menoks vaan. No niin, menoks on lenoks. Joo. Hei, hei. Heippa. Kiitoksia. Väinö Werneri Viimeinen. Kiitos joulupukki ja hyvää itsenäisyyspäivää. Hyvää itsenäisyyspäivää. Mitäs onkaan, minne päätyy pukki, kun epäonni asustelee matkantaiton pientareella? Epäiletkös jo, ennättääkö punanuttu aattoillaksi lasten luokse? Sen näemme ehkä jo seuraavassa luukussa. Joulumieltä jakamassa